Tässä sinulle päivän miete. Köyhiä ei voi vaurustuttaa köyhdyttämällä rikkaita. Ahkeria ei voi lannistaa taannuttamalla heitä säädöksillä ja verotuksella. Tai siis ei pitäisi olla mahdollista, mutta näin se Suomessa valitettavasti on. Sillä on totta, että mitä toiselle annetaan ilman työntekoa, sen on joku muu työllä tehnyt. Ei valtiolla ole taikaseinää, mistä voi antaa toiselle, vaan se tulee toiselta, joka on sen ansainnut ahkeruudella. Kun osa ihmisistä ajattelee, ettei heidän tarvitse tehdä töitä, toisen puolen kuitenkin huolehtiessa näin ajattelevista tekemällä töitä. Kun tämä toinen puoli alkaa ajattelemaan, ettei heidän kannata tehdä töitä, koska joku muu saa siitä hyödyn, niin se on minkä tahansa kansakunnan lopun alku. Sellaisessa Suomessa me elämme nykyään. Nyt sinä, joka tunsit piston sydämessäsi, on syytä herätä ja alkaa kantamaan vastuuta itsestään. Tänäänkin on hyvä päivä hakea töitä,